Kapteenin pölkky. Tähtipäivä 1542.666. Olimme matkustamassa Delta Quadrantista kohti avaruusasema Alpha. Lastinamme oli raakaa dilithiumia jalostettavaksi sekä totta kai koppakaupalla romulaanista olutta, jota saimme halpaan hintaan erätä Ferengin retaleelta. Rutiininomainen kauppareissumme oli kuitenkin saamassa yllättävän käänteen. Herra kapteeni, sensorit osoittavat jonkunlaisen objektin lähestyvän Enterprisea. Lähetetään universaalia tervehdyssignaalia joka kanavalta. Lähetetään. Ei vastausta, herra kapteeni. Ei vastausta. Saatko sä tämän objektin tuohon ruutuun näkyville? Ruudulla. Okei, saatko sä isonnettua? Isomman. Miljoona kertainen suurennus, herra kapteeni. Kiehtovaa. Kyseessä näyttäisi olevan niin sanottu kotivideotallenne. Paketti maasta 2000-luvun alusta. Kotivideotallenne? Mitä se tarkoittaa? Mitä se on? Niin, optisille levyille tallennettuja elokuvaohjelmia 4K Ultra HD-formaatissa. Elokuvia? Mikä se taas on? Elokuvat olivat suuri ajanviete maassa 1900- ja 2000-luvulla, herra kapteeni. Siihen asti, kunnes noin 2020 elokuvan tekijät päättivät alkaa tehdä lähes pelkästään ne supersankarielokuvia. Tämän jälkeen suuri yleisö menetti kiinnostuksen koko elokuvaformaattiin. Kyseessä on sellainen elokuvasarja kuin Star Trek. Ne kertovat avaruusmatkoista. Avaruusmatkoista? Hei, toihan kuulostaa erittäin mielenkiintoista. Onko meillä mitään keinoa, että voitais katsella tämmöisiä elokuvia? Uskoisin näin, herra kapteeni. Noni, make it so. Kytken vain vetosäteen, ainoastaan lukutilaan. Rakennan levyjen pinta-analyysiä. Noin. Sitten vielä algoritmin purku visualisointimetodit käyntiin ja katsotaanpa mitä meillä näkyy ruudulla. Ohoho, se toimii. Kiehtovaa. Video näyttää todellakin toistuvan. Todellakin näyttää. Hei, Spock, tilaa replikaattorista mennes popcornit ja sitten käydään ruumasta hakee romulaanista olutta. Ja sitten katsotaan minkälainen elokuva tää Star Trek oikein on kyseessä ja miltä se näyttää tämmöseltä 4K Ultra HD-levyltä. Popcornia, herra kapteeni? Ei, popcornia maasta 1800-luvulta Amerikka. Erittäin loogista, herra kapteeni. Erittäin. Vilmi pyörin on screen. No niin, nyt ollaan sitten katseltu tää elokuva Star Trek The Motion Picture vuodelta 1979. Sen on ohjelma semmonen äijä kuin Robert Wise, joka on ohjannut muun muassa Andromeda uhkaa ja sitten semmoitteen kuin, oliko se Haunting, se kummitustalofilmi, että se on aika semmonen klassinen profiloitunut ohjaaja kyllä. Tän on tuottanut Paramount Pictures sitten, joka sitten omisti tän Desilu-firman, minkä ne osti, mikä siis näytti tätä. Tai oli tuottanut Star Trek TV-sarjan sitten jo. Niin, meillä on täällä Spock ja Kirk on täällä. Mitäs Metsini, sä oot varmaan nähnyt tän aikaisemminkin kyllä. Kyllä mä oon nähnyt tän siis monta monituisen kertaa. Ja tää on yksi niistä semmosista ikiklassikoista kyllä, niin. Että kyllä jaksaa katsoa. Joo, ja sit tossa kun katsottiin tätä, niin siis mä ainakin sanon, mun mielestä tämä on ensimmäinen Star Trek-elokuva, mitä mä oon ikinä nähnyt kyllä. Joo. Et mä muistan, että tämä on tullut televisiosta joskus niin kuin tyyliin 80-luvun lopussa tai 90-luvun alussa. Ja sitten se on tullut niin kuin, about samoihin aikoihin, kun tämä Star Trek-sarja tuli. Siis niin kuin, oliko se kolmoselta tai jostain tullut sitten? Ja niin siis teidänkin. Ei vaan siis toi, siis hän tuli Star Trek siis. No niin joo, se tuli silloin jo varmaan 80-luvulla. Joo, siis se tuli niin kuin, mun mielestä se tuli kolmoselta siinä niin kuin joskus iltapäivästä. Joo, mä muistan, mulla on lapsuudesta muistoja, kun mä oon kattonut jotain niitä jaksoja. Joo, mutta siis tässä jaksossa me puhutaan siis tästä elokuvasta, ja sitten nyt lauantaina niin tulee sitten tää kuuluisa, tai jo paljon puhuttu tämä Videospace 3300 tilaajan spesiaali, mikä nyt vähän myöhästyi erinäisistä syistä, mutta puhutaan kuitenkin lauantain live-lähetyksessä, puhutaan sitten paitsi tästä taas vähän jotain, ja sitten näistä kaikista neljästä, mitkä on tässä uudessa Ultra HD-boksissa, eli tässä on neljä ensimmäistä elokuvaa, ja sitten myöskin niin kuin nämä tämmöiset suosikki Star Trek-jaksot sitten, ja paskima Star Trek-jaksot. Kyllähän siinä juteltavaa tulee varmasti lauantain paljon kyllä. Mutta joo, hei,
Mennään tähän itse elokuvaan, eli tämähän siis joo, sä varmaan tiedät sarjan Star Trek. Kyllä tiedän, kyllä tiedän. Niin se meni niin, että Star Trek tuli 60-luvulla ja 69-luvulla se lopetettiin, 69 vuonna se lopetettiin. Ja se on kolme seasonia, kun joo, kolme seasonia tuli ja siis se koko ajan laski niin kuin katsojamäärät tällä. Ja siitä lähtien niin tämä sarjan luoja, tämä Gene Roddenberry oli bustannut Paramountin polssa ja siitä, että niin kun, vittu, tehdään elokuva. Tehdään elokuva ja Paramount, se on whatever, ihan paskaa, ei kukaan tuommoista halua nähdä. Mutta sitten 75 vuonna sitten Paramount otti uudestaan tämän työn alle. Ihan sen takia, koska niin kun Star Trekistähän tuli kulttisarja vasta niin kun näillä tämmöisen niin kun uusintojen myötä. Että siis jokut kanavat, tässä on sellainen, että mä en oikein tarkkaan edes osaa selittää, mutta siis sellainen syndikoitu sarja, että niin kun kanavat näytti niitä, pienet kanavat näytti ympäri USAta eri aikaan, niin kuin eri jaksoja. Sitten siihen tuli niin kuin hirveä, niin kuin varsinkin yliopistossa niin kuin tyypit oli sieltä, wow, tässä pitää aikana see that shit. Niin kuin. Ja se sai niin kuin, hirveästi niin kuin saavutti, varmaan sen kulttistatuksensa saavutti silloin 70-luvun alusta. Näin. Ja sitten vuonna 75 niin Paramountti sitten, niin kuin, että okei, tehdään se leffa, oli tällä. Että, niin, ne alkoi puunaan sitä leffaa ja sitten kävi niin, että ei ne oikein niin kuin päässyt yhteisymmärrystykseen, että mikä juoni ja mikä budjetti, ketä siinä näyttelee tällä. Ja sitten ne niin kuin hylkäsi tämän projektin ja päätti sitten, että tehdäänpäs lisää Star Trek-sarjaa, koska Star Trek kuuluu televisioon, että piti tulla Star Trek Phase 2. Joo. Se olisi ollut kyllä ihan mielenkiintoinen. Eli, no ihan varmasti niin. Eli vähän erilainen miehistö, ja, mutta niin kuin uudet seikkailut. Mutta jännä miettiä, että missä oltaisiin nykyään Star Trek Universumissa, jos näin olisi käynyt? Nimenomaan. Että siis mä veikkaan, että jos olisi tullut Star Trek Phase 2, niin olisi ehkä voinut tulla Phase 3, mutta niin kuin, ei välttämättä niin kuin olisi tullut niin kuin tämmöistä Star Trek-ilmiöä, mistä niin kuin vielä tänäkin päivänä tässä kaksi suomalaista idioottia on puhumassa. Niin just. Mitä se oli? Kun idiooteista tuli puhe. Se sopii ihan hyvin. Kyllä. No ei oli, kyllä. Mä voin lauantaina ottaa sitten tämän uusion käyttöön. Joo, kyllä, todellakin. Mahtavaa, mutta se kuumottaa korvia hirveästi. Mulla on ihan liekeissä. Joo, mutta sitten tapahtui vuonna 1977 eräs ilmiö. Tiedätkö, mikä se oli? Olisiko se ollut joku toinen avaruuselokuva, kenties? Ehkä. Star Wars saapui sitten kesällä valkokankailla ja siitä tuli ennennäkemätön hitti. Perkele, Paramountilla oltiin sieltä, ei vittu, mitähän me voitaisiin tehdä tämmöistä vastaavaa. En kyllä yhtään tiedä, mitä se voisi olla. Ja siinä kohtaa hän oli valmistellut sitä Phase 2 jo tosi paljon. Oli valmistellut tosi paljon ja sitten vielä tässä oli toinenkin asia vielä, että siis toi niiden oma leffa, toi kolmannen asteen yhteys, mikä oli Spielbergin filmi, se tuli sitten myöhemmin vuonna 77. Sekin oli hitti. Ja sitten ne niin kuin laski, että 1+1, että ei vitsi, että nyt varmaan kannattaa niin kuin alkaa... Space-filmiä alkaa kannattaa tehdä nyt, että niin aloittaa taas tekemään ja ei mitään. Sitten lähti tuotantoon ja homma sitten Robert Weissin siihen ohjaamaan. Ja, että niin kuin, mutta niin kuin olihan tämä kyllä siis koko, niin kuin, siis tosi juosten kustu projekti siis siinä mielessä, että niillä ei ollut oikein ikinä mitään tarinaa tässä. Että tämä niin kuin, mikä se oli tämä? Se oli tämä elokuvan kässäri on niin kuin periaatteessa jalostettu versio siitä pilotista. Niin, mikä, kaksosainen joku. Niin. Joo. Eli mä en muista mikä se nimi oli, mutta niin kuin, siis se, että siitä muunneltiin niin kuin pitkän elokuvan kässäri. Ja mitäs tämä kestää joku vähän reilu pari tuntia, niin. Kaksi tuntia niin, vartti tai jotain. Niin siitä sitten niin kuin täytettiin siihen että niin kuin tämä pitäisi niin kuin täyttää elokuva. Ja sitten sitä muutettiin niin kuin koko ajan. Ja niin kuin ne sai jopa niin kuin joka, niin kuin saattaisi olla tunnin välein niin kuin korjauksia siihen, että he... Hienoa elokuvan tekemistä. Niin, just. Ja siis tästä tulee tämä juttu, että kun siis Leonard Nimoy, joka näyttelee Spockia, niin se sanoo, että niin kuin, hän ei enää halua tehdä. Tämä on ihan paskaa, että ei tällä niin kuin pitäisi tehdä elokuvaa. Että niin kuin, sen takia niin kuin tulee se legenda, että hän halusi, että niin kuin Spock kuolee siinä kakkososassa, kun se luuli, että se tulee olemaan näin paskaa. Ja siis ymmärrettävää näin, koska luultavasti televisiossa kuitenkin, kun Jenkeissä on tosi pitkä historia television tekemisessä, niin siellä televisiojaksojen tekeminen on hyvinkin varmaan niin kuin, tiedätkö, organisoitua. Että kässärit on tässä, tänään tehdään tämä, huomenna tehdään toi. Joo, niin kuin, siis saattaa hyvinkin olla myös sekin, että siis siinä on ollut tämä Gene Roddenberry tekemässä elokuvaa. Ja sillä ei välttämättä ollut yhtään kokemusta tämmöistä ison studioelokuvan tekemisestä. Että ne on alkanut sitten, että niin kuin, se ei ole niin kuin tiennyt mitä tehdään. Että niin kuin, hirveä sekannus siinä. Ja siitähän tuli sitten tämä tuotanto oli
hieman paistui, että budjetti oli alun perin 15 miljoonaa dollaria ja sitten niin se olikin lopulta 44 miljoonaa dollaria. Tämä niin kuin kolmekertaiseksi. Joo, vaan ihan, ja siis niin kuin tohon aikaan vielä, että se niin on hirveä määrä. Ja siis niin kuin kamala niin kuin, tiedätkö, niin kuin virhearviointi, että niin kuin niiden. Mutta siis siitä huolimatta tämä tienasi kuitenkin 139 miljoonaa, että niin kuin, tämä oli kuitenkin semmoinen ihan, ehkä ei niin suuri hitti, mitä ne toivon, mutta kuitenkin semmoinen semi, aika hyvä. Joo, ja aika selvää varmaan oli alusta lähtien, että kakkonen sitten tehdään. Kyllä oli varmaan, että mutta sitten siinä kuitenkin oli se ehtona, että okei, tämä Gene Roddenberry, niin se ei ehkä saa tulla näin paljon häslään tähän juttuun, että niin kuin otetaan nyt oikeita elokuvan tekijöitä, tehdään, tämä pitäisi niin kuin saada tiekko sillä 15 niin miljoonaa tehtyä. Niin. Mutta tästä me varmaan puhutaan sitten live-lähetyksessä. Joo. Sitten taas tästä sitten Kaanin vihasta sitten, mutta niin. Mistä tämä kertoo, Mats? Avaruudessa on alue, missä leviää tämmöinen iso joku, siis sehän oli ihan tajuttoman ihan kokoinen, siis monen valovuoden kokoinen joku pilvi. Ihme pilvi, niin, joka sitten lähestyy maapalloa, ja siinä matkallaan se jyrää ihan kaikki avaruusalukset, mitä sen kohtaa. Ja sitä ekanahan tulee Klingonit, tulee, että mites tämä on oikein, ja sitten ne räjäyttää sen Klingon aluksen sitten. Ja joo, sitten ihmisiltäkin menee sinne jotain aluksia, jos ne lähetä jotain, ja sitten nekin pamahtelee. Ja, ja sitten, sitten on ainoa toivo on lähettää Enterprise sinne, koska se on yllättäen taas, niin kuin, eikö se ollut ainoa alus? Joo, niin joo, siis koska ne huomaa, että tämä V-Jeriksi sanottu tämä pilvimuodostelma lähestyy hyvin nopeasti avaruudesta. Mä en oikein tajua, että siis millähän vauhdilla se lähestyy, kun se tulee tunnetun maailmankaikkeuden niin kuin sieltä ihan reunalta, ja se tulee niin kuin päivässä parissa, ja miten Enterprise menee interseptaan sen? Niin kuin, mistähän etäisyys? No niin järkeviä teemoja, kun näissä käsitelläänkin niin kuin filosofisesti, niin tämä tämmöinen niin kuin avaruuden tämmöinen niin kuin geometria ja muu tämmöinen, niin kuin, niin siihen ei kannata kyllä kiinnittää paljon huomioon. Ehkä sitä kannata miettiä ehkä niin paljon. Joo, ei, sitten tulee päänsärky vaan. No, mut anyways, niin sehän on matkalla maahan, ja sitten niin kuin sanoit, että yllättäen, niin ainoa alus koko niin kuin, tiedätkö, Starfleetillä sattuu olemaan Enterprise, mutta sittenhän meillä on kapteeni Kirk, joka onkin nykyään amiraali Kirk, että se on, ei ole enää kapteeni vaan, mutta se on, oliko se joku tutustumiskäynnillä siellä uudistetulla Enterprisella, kun tämä hälytys tulee sitten? Joo, taisi olla, niin, kun ne on lähdössä ekalle missiolle. Niin. Se oli niin kuin vaan mennessä kattoon, että onko tämä niin ok tämä. No, sitten se saakin käsky ja sitten se sanoo sille kapteenille, että mä otan tän nyt haltuun tämän aluksen. Joo, että siinä on kapteeni Willard Digger on tämä, mikä oli sitten tässä niin kuin piti olla se kapteeni. Siis ilmeisesti tällä näyttelijällä, joka sitä näyttelee, niin piti olla isokin rooli tässä Phase 2 niin kuin ohjelmassa. Joo, sitten. Että niin, olisiko se ollut sitten vähän niin kuin Rikeri on tuossa Next Generationissa sitten. Aivan. Who knows, mutta kuitenkin. Mut anyway, sehän syrjäyttää sen sitten, assume niin kuin kapteenin position tämä Kirkki, koska nyt tarvitaan ammattimies asialle, koska maapallo saattaa olla vaatassa. Kyllä, just näin. Sittenhän siellä oli se joku vulkanuslainen, se uusäijä, mikä kuoli sitten heti johonkin onnettomuuteen tai johonkin, ja sittenhän sieltä tulee korvaajaksi, tulee vanha kunnon Spokki tulee sinne alukselle. Joo. Sitten. Ja sittenhän siellä on se kalju, toi vulkanuslainen, oliko se vulkanuslainen? Niin se on se. Se muija niin se, joka elää selibaatissa. Joo, se mikä tekee sen heti selväksi, niin, että hei, mä oon muuten sitten selibaattilupauksen tehnyt. No jaa, vittu, en mä tajunnut, että niin kuin, mä oon nyt lähestynyt sua tällä tavalla. Niin, se on heti, kun sä meet uusiin töihin, niin sä meet heti sanoo pomolle, että hei, mä oon muuten tehnyt sitten selibaattilupauksen, että ihan turha yrittää. Se on semmoinen homma, että niin kuin, ei kannata. Mustakaan teki, kannattaa aina niin sanoa. Niin, mä en meinaa, nussi meinaa täällä. Niin, täällä työpaikassa, niin ei. Siis tää on niin kuin aina niin kuin varsinkin Starfleetissä. On. Se on tunnettu näistä seksuaalisista Predatorseista. On joo. No, siellä on Kirkki töissä. Kyllä. No joo. Mutta niin kuin, joo, siis se on se Persis Kampatta näyttelee sitä äijää, siis muijaa siis sitä. Persis Kampatta on muun muassa James Bond-elokuvassa. Olikohan se Octopussissa? Voi olla, että muistan väärin, mutta joissain. Onko se ihan Bond-tyttö? Vai joku sivu? Vittu, kun mä en muista sitä. Mutta melko varma, että se oli jossain Bond. Ja sitten siitä vaan ainakin varma, että se oli tuossa Kadonneen maailman soturit-elokuvassa kyllä. No joo. Joo. Se on hyvän näköinen muija ja sitten Paitsi selibaatissa. Sitten meillä on se Willard Decker, jota vituttaa se, että se on ottanut komennon. Sitten on vanha miehistö muutenkin. Meillä on Sulu ja sitten Uhura ja sitten meillä on Scotty ja Chekovi.
Joo, ja sitten tietysti Bones. Tietysti Bones, totta kai, koska niin kuin Star Trek, tiedätkö, niin kuin sen Trinityn muodostaa Spock ja McCoy ja Kirk, että nehän on periaatteessa päähenkilöt tässä. Kyllä. No, anyway, ne lähtee sitten kohtaamaan tätä Voyager-ilmiöä, ja sittenhän se pystyy, oliko se luontai, mikä sitten niin kuin valtaa tämän Persis-kampattamon? Joo, sen kaljupää. Joo, sen kaljupää muijasta tulee niin kuin sen niin kuin semmoinen probe. Joo. Että niin kuin, ja sitten se niin kuin kommunikoi ihmisten kanssa siellä komentosillalla ja päästää sen niin kuin menemään sinne sisälle. Joo. Sinne sitten. Ja sehän on valtava, se on niin kuin sä sanot, valovuosien kokonaan se pilvi. Siellä sisällä on se semmoinen joku tämmöinen mekaaninen pallo tai joku tämmöinen. Että niin kuin, ja nyt oikeastaan päästään siihen, mikä on mun mielestä tämä, siis mikä on niin kuin Star Trek The Motion Picturein ydin, että se on niin kuin tässä lukee tässä VHS-kasetissa, avaruusmatka. Että ei luekaan, se lukee täällä, okei, avaruusmatka. Niin tota, eli siis kyseessä on avaruusmatka tänne Voyagerin sydämeen. Joo. Ja se niin kuin muistuttaa mun mielestä hyvin niitä vanhoja jaksoja parhaimmillaan, siis, että mennään johonkin ja tutkitaan, mitä siellä on. Siis nimenomaan, että niin hyvässä kuin pahassa. Mun mielestä tämä ensimmäinen motion picture on, muistuttaa kaikista eniten niin kuin, nimenomaan TV-sarjaa jakso. Että niin kuin, ehkä tuo pituus, se on aika raju kyllä, 2 tuntia 15 minuuttia tämmöiselle filmille, kun periaatteessa tässä ei niinku juuri ole sisältöä kuin se, että ne menee uusiin paikkoihin siellä Voyagerin siellä sisällä. Mutta siis, en mä tiedä, siis mä oon aina tykännyt tästä tosi paljon. Siis siinä, mun mielestä tässä on niinku tämmöistä niinku spektaakkelin tuntua ja tämmöistä mysteerin tuntua. Joo, ja mun mielestä se alkaa, siis niinku se tehdään heti selväksi, niinku jo ennen alkutekstejä, niin... Eikö tässä ollut niin kuin mitä, 4-5 minuuttia pelkkää musiikkia, ihan musta kangas, niin tästä tulee heti selväksi, että hei, jos sä olisit nykyelokuvan katsoja, niin sä olisit siellä elokuvissa. Niin, tuo tässä nyt tapahtuu, eikö tämä nyt ala? Koska niin, putkinto on hättyä, hiss, hiss. Niin Spockin pitää karjua, kaaa, niin mennä hakkaan. Niin, tässä on vähän kiertaria nyt. Ei, vaan tässä elokuvassa, siis... Maalaillaan. Tässä on tosi pitkiä kuvia ja siis upeita erikoistehosteita, mikä on niinku, ne oli esimerkiksi tehnyt niinku isossa akvaariossa, vesitankissa, niinku sotkenut sinne erilaisia nesteitä ja sitten pyöritellyt ja kuvallut suurnopeudella niitä ja saanut semmoisia upeita niinku kaasuesiintymiä mukamassa siihen. Ja... Siis se on amazing, niinku vielä tänäkin päivänä, on. Siis nämä on todella upeat efektit ja mä en vittu puhu paskaa, siis mä en kuseta. Joo, ja sitten sit niinku vaikkahan olisi 2 minuuttia niinku pelkästään jotain, lähestytään jotain pilveen ja musiikki, se on kaunis, siis tässä on ihan mielettömät musiikit. Nimenomaan, mehän ei tässä edes mainittu vielä, että siis, no, musiikit on tehty. Tehnyt. Kuka se nyt on? Jerry Goldsmith. Goldsmith, niin. Tässähän kuullaan justiin tämä, mikä sitten tuli Next Generationin tunnusmusiikiksi, tämä Ja sille annetaan tilaa sille musiikille. Ja siis muullekin siihen äänimaisemalle, mikä siinä on. Siis siinä on tämmöisiä niinku, siis niin metallisen kuuloksen ambienssiääniä. Ja siis se on jotenkin niin siisti, kun Enterprise on ihan helvetin osa. Niin ja okei, lähdetään siitä, että kun Enterprise esitellään, sehän Enterprise on yksi hahmoista. Kun se esitellään, kun ne saapuu sillä sukkulalla sinne Enterprise. Siinä kanssa. Siis siinä on varmaan 2 minuutin kohta. Joo, panoroidaan että... vaan niin kuin ympäriinsä sitä. Siis vittu, tää on science fiction, saatana. Niin. Ei, siis tää on se, niin kuin se juoni siinä. Että sä tulet ihastelemaan avaruusmatkaa ja näitä maisemia. Niin. Mun mielestä niin se pitää ollakin. Ja mä sanoisin, että tää on näistä Star Trek-elokuvista niin kuin eniten elokuva, joka oikeasti on science fictionia. Kyllä. Että niin kuin, siis jos mennään vaikka Wrath of Khan, niin siis se on selvästi seikkailutoiminta-elokuva. Niin on. Searcher for Spock, se on enemmänkin seikkailu- ja toiminta-elokuva. Vittu, siitä lähtee aina, ja tää aina niin kuin vaan enemmän ja enemmän menee. Joo, sit tuodaan huumoria mukaan enemmän koko ajan. Ja joo. Tavallaan löydetään se semmonen niin kuin... Mutta tässä, niin kuin, siis tämä on niin kuin elokuvana tosi hakusessa niin kuin verrattuna muihin. Kyllä joo, siis niin kuin selvästi, niin kuin mä sanoin, niin kuin hyvässä ja pahassa, siis sillä lailla verrattuna niin kuin myöhempiä elokuvia verrattuna TV-sarjata. Tässä, ja siis niin kuin, jos puhutaan huumorista, tässä ei juuri ollenkaan mitään huumoria. Tämä on hyvin totinen elokuva. Niin ja se varmaan ehkä johtuu paljon tästä Robert Wiseista, mikä on tämmöinen... Niin kuin, science fiction, niin varmaan tämä vanhan liiton äijä, että niin kun tehdään science fiction, niin on pakko tehdä, tämä pitää olla tosi vakavaa, tosi totista, että niin kun, ei saa niin kun, jos vaikka miettii se Andromeda-uhkaa, sä oot nähdä sen,
Sekin on hyvin tämmöinen tieteellinen analyytti, siis mä tykkään siitä, mutta niin, niin, hyvin tämmöinen hidastempoinen elokuva kyllä sekin että niin kuin on tämä. Ja, siis voin ymmärtää niitä ihmisiä, jotka niin kuin varmaan niin kuin pitää tätä paskimpana filminä. Jos on vaikka, varsinkin jos on tottunut tiedätkö, niin kuin näihin uudempiin Star Trek-elokuviin, joo. Niin varmaan ne voi pitää, että joo, vitutaan niin vitutaan. Ja siis sähän sanoit, että sä olit nähnyt tämän vissiin ekana. Mä luulen, että mä oon nähnyt sen nelosen ekana, mikä on sitten taas ihan yö ja päivä tähän. Mutta niin kuin, mä kuitenkin pikkasin sitä originaaliseriesistä niin paljon silloin niin kuin nuorenakin, että sitten kun mä näin tämän, niin mä tykkäsin tästä. Mä en niin kuin odottanut, mun mielestä oli vaan niin kuin erilainen. Niin siis kyllä sitä nuorempana hyväksyy, että tämä on tämmöinen elokuva. Niin. Että niin. Niin ei ole mitenkään, kun eihän nuorena ole sellainen kauhean, tai no sanotaan kiluna, ei ole mitenkään niin. Älyttömän kriittinen niin niin. Millekään, että hei, sä oot vaan tyytyväinen siitä, hei, vittu mä näin. Niin, hyvä elokuva. Niin. Tämä oli hyvä elokuva, niin kuin. Ei mitään, että, ja niin kuin jännittyneenä puhuu siitä, että mikä on tämä V'ger, oi, kun se on iso ja tälleen. Ja siis, no, mä en voi mitenkään niin kuin, tätä niin kuin, siis liikaa, tai liian vähän olla mainostamatta tätä, mutta siis nämä erikoistehoista, ne on todella fantastiset ja massiiviset kyllä nämä. Ja sitten jos puhutaan tästä 4K Ultra HDsta, niin kyllä näyttää tosi hyvältä. Ehkä siinä vähän huomaa justiin näitä just optisten efektien tätä niin kuin heikkoutta siinä, että niin kuin selvästi näkyy, että niin kuin niistä joistain malleista näkyy läpi sitä tähtitaivaalla. Mutta siis se on kemiallinen prosessi, miten nämä on tehty silloin, että niin kuin, miten se saadaan läpinäkyväksi. Että se nyt vaan on sitä mitä se on. Ja niin kuin sanottu, niin siis tähän on tehnyt special effectsit, on tehnyt tämä Douglas Trumbull, eli sama äijä, ketä on tehnyt tuohon avaruusseikkailu 2001 erikoistehostet, ja sehän tuli tähän projektiin niin kuin, siis jälkeenpäin, että siis joku toinen tyyppi oli tässä tekemässä alkuun, ja sitten oli, että juu, ei me tulla ehtiin näitä tekemään, näistä tulee ihan paskaa, tiedätkö, niin kuin, ja niin kuin, mitä aikaa on, niin kuin, joku reilu puoli vuotta, että ne pääsi siihen jouluko 79 ensi ilta aikaa, niin sitten tää tuli tää Trumbulli, että okei, aletaan tekee, ja niin kun, siis täytyy sanoa, että jos ne on kiireestä tehty, niin ei se kyllä, en kyllä huomaa. Ei siis. Mutta se mikä tässä oli siis kiiren näköisinä, eli siis tähän ohjaaja sanoo, että, niin kun, että se meni niin, ne joutui niin nopeasti pistää sen purkkiin, että niin kuin, se oli niin kuin vähän sitä vitutti, että, niin kuin, että ei tämä ole niin kuin se versio, mitä hän olisi halunnut. Että hän olisi tarvinnut ainakin kuukauden vielä työstää näitä. Että, mutta sitten hän tuli DVD:lle, tuli 2000-luvun alussa tuli toi, se tämmöinen Director's Cut-versio, mikä muuten ei ole tässä 4K Ultra-hoidossa. Mutta se on kuulemma tulossa. Aha, 4K:lle no niin. Ensi vuonna. Että tarvii eri varma, paketissa sitten. Tarvii varmaan double dipata sitten, koska siis mä en ole ikinä nähnyt sitä. Joo, siis varmaan oon nähnyt, koska mulla on se DVD ollut. Kai mä oon katsonut sen Director's Cut, mutta mä en kiinnitä. No, mä ainakaan muista, että mä muistin niin tuosta olisi mitään. Mutta se mitä siinä on eroa siinä Director's Cutissa, ilmeisesti ne on vähän tiivistetty näitä kohtauksia. Se ei ole niin pitkäveteinen NS. Ja sitten siinä on lisätty jotain, niin kuin viimeistelty jotain visuaalisia efektejä. Eli se, esimerkiksi se, kun se Spokki näytetään alussa Vulkanuksella, niin se jotain näitä mattamaalauksia on fiksattu ja tällainen. No, anyway. Ehkä me puhutaan sitten siitä sitten myöhemmin. Niin. Mutta joo. Mutta niin kuin, no. Mun mielestä niin kuin Star Trek avaruusmatka on todella hyvä elokuva. Mm. Niin kuin. Kunnon vanhaa skifiä. Mm. Jos siellä on joku, joka ei ole oikeasti nähnyt, niin ehdottomasti kannattaa katsoa. Ja jos nyt tykkäät katsoa UHD:ltä, niin en näe mitään syytä enää ostaa mitään Blu-ray-julkaisua tästä, koska kyllä tämä oli tosi kiva katsoa. Joo, siis kuvan laatu on kyllä niin kuin mun mielestä excellent, huolimatta siitä, että nämä optiset efektit on. No, mutta niitä sä et tule näkemään missään kuitenkaan. Niin kuin kummallinen, muistatko kun katsottiin, se oli kummallinen, se yksi kohtaus oli niin kuin ihan niin kuin eri masterista vedetty. Siis se oli ihan vitu sumea ja epäselvä se kuva, siis se, kun oli se komento sillalla. Että ihan kuin ne olisi vetänyt sen jostain niin kuin vaurioituneesta. En tiedä. Ja sitten huomaa aina, kun on niitä pienoismallikohtauksia, ja sitten kun siirrytään taas niin kun tänne, niin kun, aina kun on pienoismalleja optisia efektejä, sitten kun siirrytään taas tähän niin kun live actionisen efektejä, niin sit se niin kun muuttuu ihan selvästi. No niin, onhan siinä joo. Niin, että niin kun, jos ei tämä nyt haittaa sua, mutta siis ei tolle oikein mahda mitään. Ei, ja siis, no, siis filmille on kuvattua niin. Elokuvia, ja ne on mitä, 40, yli 40 vuotta vanhoja, niin
ei mahda taikurikaan niin, mitään. Siis sellaiselta se on näyttänyt niin. Silloin, kun se on elokuviin tullut. Että niin kun, ja kun me ollaan nähty se ekan kerran kuvaputki telkkarista täyskuvalla niin. Ja oltu tosi tyytyväisiä, niin. Ei siinä nyt paljon niin kun ollut varaa niin kun vaatia siitä niin kun yhtään mitään. Joo. Mitä sitten toi Spock ja Kirk ja McCoy, niin siis vaikka sitä on mun mielestä ehkä tällainen aika teknologiapainotteinen filmi, siis kun se tota noin, niin keskittyy niin paljon siihen, kun alus lentää siellä sisään sinne juttuun, mutta mun mielestä tää, niin kun näiden hahmojen kemiat on ihan yhtä hyviä kuin miten ne olisi niin siinä sarjassakin, että niin kun, se, tavallaan sen kyllä huomaa, että tämä on suunniteltu, että tämä olisi niin kun pilottijakso. Mm. Ja tässähän on vähän siinä alussa semmoinen niin kun yhteen kokoontumisen fiilis, että ne ei ole oikeasti ollut yhdessä pitkään aikaa, mutta että nyt ne taas on yhdessä. Mutta toisaalta siitä mennään kyllä tosi nopeasti jo sitten ohi, että ei sitä jäädä niin kun, siinä olisi ehkä mahdollisuutta fiilistellä enemmänkin, mutta se nyt ei ole ollut niin kuin muutenkaan tämän ohjaajan näkemys, että fiilistellään näitä ihmissuhteita. Niin kuin, että. Ja sitten kun siinä on se kapteeni, jonka piti olla kapteeni, ihastuu siihen kaljupäähän, selibaattinaiseen, niin, toisaalta sitäkään suhdetta, sekin niin kuin syventyy tosi oudon nopeasti, eikä meille kuitenkaan kerrota sitä, että ne onkin ihan umpirakastuneita, eikö se sitten lopussa jääkin sen tykö niin, sinne. Kun ne siellä lopussa menee sitten lopulta sinne Viecherin ytimeen. Ei nyt varmaan, jos joku siellä ei ole joskus nähnyt tätä vielä, niin ei varmaan aleta spoilamaan, että mikä on Viecher. No ei se ole tässä nyt tärkeää. Ei ole tässä kohtaa tärkeää, mutta kun menee sinne Viecherin ytimeen, niin sitähän ne niinku yhdistyy niin. Siksi niinku joksikin. En niin. Mä tiedä, mikä se loppujen lopuksi on. Mutta niin kuin siis se, että mun mielestä ihan hyvä, että näille uusille hahmoille ei nyt ihan kauheasti anneta siinä niin kuin tehdä niin. aikaa kehittyä. Ja sitä mun mielestä ihan hyvin keskittyy vain tähän niin kuin kolmikkoon. Joskin siinä tietysti vähän ehkä Star Trek-elokuvissa yleensäkin niin kuin nämä Uhurat ja Spockit ja Uhurat ja Scottit ja nämä, niin ne jää vähän niin kuin ehkä sivuhahmoiksi kyllä niin kuin useimmissa filmeissä. Tämä ei todellakaan ole poikkeus. Ehkä se nelonen on poikkeus. Siinä on kyllä paljon tilaa niille muillekin. Se on nelonen, on, se poikkeus vahvistaa säännön kyllä, ja siitähän kyllä puhutaan. Siitä puhutaan kyllä. Mutta siis, jos mä en pitäisi arvioida avaruusmatka, niin siis kyllä mä annan varmasti 4 tähteä kyllä. Että siis tää on ollut semmoinen elokuva, mikä mua on aina kiehtonut, ja mua kiehtonaa vielä tänäkin päivänä nämä erikoistehosteet. Ja siis tää tunnelma, siis tää on tämmönen niin kuin hyvin mysteerinen tunnelma, mitä tää pitää sisältää. Ja siis niin kuin erittäin osuva tää nimi, tää siis avaruusmatka on kyllä tälle elokuvalle. Että onneksi ei ole niin kuin Star Trek. Elokuva. Niin. Se olisi ollut vähän tylsä kyllä. Joo. Mutta kyllä mä 4 tähteä kans niin. Läjäytän. Että. Ja ihan niin kuin siis ihan Star Trek-elokuvien sarjassa, niin kyllä tää menee mun mielestä aika sinne kärkikastiin kyllä. No joo, siis mulla on ehkä toi First Contact on semmonen, mistä mä oon, nyt mä en ole toki moneen vuoteen sitä kattonut, mutta No, siitähän me ei välttämättä, no kyllä me varmaan sitä sivutaan siinä livessä, mutta siis First Contact, oikeasti kun mä katsoin, siis siinä on tosi paljon tyhmiä juttuja. Ja siis semmoisia niin kuin liikaa hassutteluhommia. No joo, mutta mun pitää katsoa se taas, ja kyllähän me varmasti päästään vielä pitämään niin kuin TNG-livekin. Toivottavasti. Niin. Siis, joo, siis ihan varmasti, niin kuin, siis eiköhän. Varmasti uskoisin näin, että tämä on semmoinen asia, mikä katsojakin kyllä kiinnostaa. Sitten kun on 3301 seuraajaa, niin no, sitten voidaan. Niitä on jo kyllä varmaan sen SV-rekord. Sitten kun on 300 000. Täytyy ehkä niin kuin aim higher. 300 000 seuraajaa. Joo, se voisi olla aika. Joo, ei mitään. 4 tähteä lähtee tästä, ja tosiaan niin, tässä oli varmaan meidän kommentit tästä avaruusmatkasta Star Trek 1:stä, ja jos sulla on jotain siellä tuli mieleen, että mitä haluaisit ehkä lisätä, jotain sellaista, mitä me ei unohdettiin sanoa, niin pistähän kommenttiin sitten kommenttikenttää viestiä, ja muistahan pistää sinne peukkua pystyyn ja seurata kanavaa, ja seurata myös Luumuar-kanavaa sieltä. Joo, ja painaa sitä kellonkuvaa. Ja painaa sitä kellonkuvaa, että saa älytykset. Niin, sitten te ette ainakaan missaa sitten tätä meidän live-lähetystä. Joo, lauantaina mennään sitten meidän lujaa. Todellakin. Meidän niin halki avaruuksien. Siis ei mitään, siis niin kuin pistetään warp speed ja sitten niin kuin beam me up. Kyllä.